Moi ja tervetuloa Colornetin vinkit ja ohjeet videon pariin, jossa tänään aiheena on auton perusteellinen pesu talven jälkeen tai ennen vahausta. Kaikki perusteellisen autonpesuun tarvittavat tarvikkeethan meiltä löytyy tästä. Eli Maxerienin 44 Plus, vaahtopesuaine suolan irrottamiseen, Maxerienin 124 pienpoistoaine, Meguiarsin Super Degreaser, Non-Acid Wheel and Tire Cleaner, Meguiars Hyperwassi ja Meguiars Iron Deconi. 2 kappaletta pesuämpäreitä, Gridguardeilla tietenkin, pesukinnas ja vannepesuharja. Ja tietysti kun työskennellään vahvojen kemikaalien kanssa, niin muistetaan työturvallisuus, suojataan kädet ja eiköhän ruveta hommia. Esipesuvaiheen aineena meillä toimii tänään alimmaiseksi suihkutettava Meguiarsin Super Degreaser, joka poistaa erittäin tehokkaasti pikeä ja rasvoja. Ja päälle vaahdotetaan Maxerienin 44 Plus esipesuaine, joka poistaa erittäin tehokkaasti muun muassa suolaa. Eli aloitetaan suihkuttamalla Meguiarsin Super Degreaser auton kaikille pinnoille ja myös vanteille. Ja nyt kun on annettu tuon Super Degreaserin hetken aikaa vaikuttaa, niin vedetään pintaan vaahdottimella Maxerienin 44 Plus. Nyt kun on annettu tuotteiden hetki vaikuttaa, niin huuhdellaan auto huolellisesti alhaalta ylöspäin. Nyt esipesuvaiheen jälkeen onkin hyvä suorittaa renkaiden ja vanteiden puhdistus. Siihen voidaan käyttää Meguiarsin Iron Deconia tai Non-Acid Wheel and Tire Cleaneria. Suihkutetaan pintaan, annetaan hetki vaikuttaa, harjataan ja huuhdellaan pois. Esipesun jälkeen, varsinkin talvella, auton pintoihin tuppaa jäämään semmonen harmaa kalvo, jota kutsutaan myös maantiefilmiksi. Se pestään pois kinnastelemalla, pH-neutraalilla ja vahattomalla pesuaineella, kuten Hyperwassi ja 2 ämpärin tekniikalla. 2 ämpärin tekniikkaa me käytetään sen takia, että meillä on pesuainevesi erillään ja kintaa huuhteluvesi erillään. Tällä me vältytään siltä, että kun me huuhdellaan kinnas täällä huuhteluvedessä, niin se lika ja hiekka ei pääse tänne pesuainepuolelle, josta kun aina haetaan pesuainetta lisää, niin ei hierota sitä tuonne maalipintaan. Sen takia meillä on täällä pohjalla nämä Gridguardit, että se hiekka ja lika myös jää tuonne pohjalle. Lisätään tätä Meguiarsin Hyperwassia tänne pesuaineämpäriin. Semmonen sopiva määrä. Pesuainetta voi pikkusen tällä Gridguardilla sekoittaa tänne pesua veden joukkoon. Otetaan pesukinnas. Kastellaan se hyvin täällä ämpärissä. Otetaan vähän suurimpia vesiä pois ja siirrytään pesemään auton pintaan. Muistetaan myös aloittaa kinnastelu puhtaammasta likaisempaan päin. No, nyt kun me ollaan pesty tuosta pari paneelia, me huudellaan kinnas täällä huuhtelupuolella kunnolla. Painellaan sitä tänne, puristellaan likavesi pois kintaasta ja otetaan uusi pesuaine tältä pesuaineämpäristä.
Puolellinen huuhtelu aloitetaan taas alhaalta ylös. Nyt kun ollaan saatu auto kinnastelemalla puhtaaksi, suoritetaan välikuivaus. Nyt kun ollaan saatu pinnat puhtaaksi, niin voidaankin suorittaa raudanpoisto ja pienpoisto. Esipesu ja kinnastelu sen takia ensin, että me saadaan se lika poistosta pinnasta, saadaan se rauta ja piki tuolta esille ja nämä aineet pääsee vaikuttamaan paremmin. Kuivaus sen takia, että raudanpoisto toimii paremmin kuivaan pintaan. Raudanpoiston huuhtelun jälkeen onkin vuorossa pienpoisto ja aineena käytetään Maxerienin 124. Annetaan pienpoistoaineen vaikuttaa vähän aikaa ja sen jälkeen huuhdellaan pois. Pienpoistoaine tuppaa jättämään pinnat sellaiseksi niljakkaan liukkaaksi huuhtelun jälkeenkin, joten on hyvä vetää vielä kertaalleen vaahdottamalla liuotinpesuaine pintaan, ja tällä kertaa meillä on vaahdottimessa Maxerienin 2-komponentti liuotinpesuaine sopivalla laimennussuhteella. Suoritetaan autolle vielä puolellinen kuivaus. Ja näillä työvaiheilla me saatiinkin sen verran puhtaat pinnat aikaiseksi, että tuosta on kiva lähteä jatkamaan kiilotuksella, vahauksella, kevytpinnotteella jne. Näistä sitten lisää seuraavassa videossa. Kiitos katselusta. Kaikki videossa käytetyt aineet ja tuotteet löytyvät Colornetin myymälöistä ja verkkokaupasta. Nähdään seuraavassa videossa.